No, mua niin kuin itseäni kiinnostaa just ehkä ratkaisukeskeisesti yhdistää luonnontieteitä ja yhteiskuntatieteitä. Kun mun oma tausta on ympäristötieteissä, niin mua kiinnostaa tässä ohjelmassa yhdistää sitä luonnontieteellistä puolta ja sitten toisaalta ympäristöpolitiikkaa ja sitten sen kautta etsiä niitä ratkaisuja niille ongelmille. Sen sijaan, että aina vaan puhutaan niistä ongelmista, niin etsitään myös ratkaisuja. We live pretty much in a linear world and our decision-making system, political, is pretty much focused and operates on linear world and linear paces. But actually the environment is pretty much non-linear. There are rather big changes that can take place very suddenly and abruptly. We are trying to develop methods how to predict those changes when we are approaching a sort of tipping points where the system can abruptly change from one state to a completely other state. No, siis mä oon tosi innostunut tästä kestävyystieteestä, että tämähän on niinku uusi tieteenala, nuori tieteenala, joka on vasta tuloillaan, niin musta on jotenkin tosi hienoa, että tiedemaailmaan on tulossa tämmöistä ihan uudenlaista lähestymistapaa tieteen tekemiseen. I think this study program is marvelous considering the future of students. So it gives such a big picture and overview about both social sciences and then ecological and natural sciences. System of offering the tools for a student to build their own expertise from different building blocks. Think about the best combination of fields and courses for yourself, and our setup is built to for this personal growth. Senkin takia Helsinki on tosi hyvä opiskelijakaupunki, koska meillä on tosi paljon opiskelijatoimintaa ja meillä on niin kuin ylioppilaskunnalla on tiloja ihan keskellä Helsingin keskusta ja ympäri Helsinkiä. Ja Helsinki on muutenkin ehkä semmoinen sopivan kokoinen kaupunki, että ei ole niin kuin liian iso, mutta että osaat liian pieni. Että saa helposti niin kuin pystyy tutustumaan kaupunkiin kokonaisuutena, mutta sitten kuitenkin tarpeeksi iso, että aina löytyy jotain uutta. Ja täällähän tapahtuu koko ajan tosi paljon kaikkea, niin kuin jopa talvisin on valokarnevaaleja ja kesäisin vaikka mitä festareita. Että Helsinki on mun mielestä kaikin puolin tosi hyvä opiskelijakaupunki.